Oikein mukavaa perjantai-päivää, tai itse asiassa alku-iltapäivää. Mitäs se tiuku on tarkalleen? 12.59. Kyllä vain. Joo, tässä tämmöisillä maltillisilla vetseillä taas mennään vetelemään ja vedellään menemään. 22 symbolia päästään 28. Disintegration. And nothing happens. Juu, todellakin katsellaan, mitä tästä oikein tuleman pitää. Tuleeko täältä yhtään ministä? Ja. Sitten ehkäpä. No, siitä noin. Niin, sitten ehkäpä saattaa olla paljonkin mahdollista, että pientä pizzapätkää myöskin putkahtelee. Elikkä tää sitten varmaankin, tämä pätkä on näkyvissä tuossa jossain kohtaa illalla. Jees, minäpä tässä jatkan pyörittelyä ja mikäli jotain herkkua alkaa näkymään, niin kyllä te mukaan pääsette. Siitäkö alkaa ensimmäinen herkku? Tuosta tulee noin vielä. 43. 50. Pelin vaihto. Mitähän se tuumailee tämä Moon Princess 100? Se selviää tuossa ihan kuulkaapas tuota pikaa. Tuleeko ensimmäisellä trinaari? Ei taida riittää. Ei millään. Ai. Nice. Tästä 15 000 kertaa panos. 9000 euroa tällä betsillä. Thank you. I'll take it any day. 15 000. Slurpsis. Rouvia. No. Star. Odottakaapas, minä hörppäsen vähän limukkaa. Ai. Rouvia. No sieltä tulee aivan järkyttävä full line. Tommonen pitäisi tulla silloin, kun on bonari. Ja täällä on 100x täällä vasemmassa yläkulmassa. Silloin tommosia fulllaineja ja mieluiten naisia fulllaineja. Niin voisi sanoa, että olemme aika lähellä maksimivoittoa. Jos nyt yhden trinaarin edes sais, niin voisihan se sekin jotakin. Nice! Haisua! Noni! Rauvia! Ui perhonen! Nice! Ei vaan.
Hirveesti on Action Jacksonia, mutta mitään ei kumminkaan tapaa. Eipä tullut täältäkään mitään muuta kuin graafisia hienoja juttuja, mutta siihenpä se sitten jäikin. Ja ei kun eteenpäin. Sittenpäs kuulkaas kokeillaan Nitropolis 2. Mun piti käydä tuossa välillä pihalla. Mut. Nyt ei kun hommat jatkuu. 60 senttiä. Sieltä otetaan 25 kiekkaa ja ei kun menoksi. Heti upgradeia. Mitä sieltä tapahtuu? Ei mitään. Siihen vaan sitten superbonus. Kiitoksia. Sieltäkö luikahtaa? Ei taida luikahtaa. 9,60 € kuitenkin. Se olisi kyllä hyvä saada se superbonaari. Semmonen aika mielenkiintoinen game. Ja sanotaanko, että potentiaalia sitten löytyy. Ihan todellakin massiivisiin voittoihin. Vielä 25. Sieltä nyt perusponari. Perusponari, come on! Damn it. No nyt tulee. Se tulee tänne, kattokaa. Tohon on. Tuohon luikahtaa. Bujaa! Almost. Perusmekaatiis. Mekaatiisi. Vieläkö yhdellä chanssi? Vielä final teasing. Teasing is real. Ai. Pistetäänpäs vielä kulkkas 50. Nääkkään sillä väliin vessassa. Sikäli. Tämä ei mitään miljardeja lykkää. Että minä pääsen siihen vessaan. Taidan päästä. Vai... Eiku hetkinen. Tehdäänpäs semmonen homma. Karkkaan 60 sentin laagilla 50. Mä lähden käymään veskissä. Ja sen jälkeen lopetan pelit. Mun täytyy mitään lähteä käymään asioilla myös. Ja... Sen jälkeen... Pizzaa tiedossa. Pönttö auki. Pikaspinnit veke, 60 senttiä, noin, ja nyt mä lähden käymään veskissä, ja palataanpa hetkisen kuluttua astialle uudelleen.
Jaha! Mikä se on tämä tämmöinen meininki? Mikä on tämä? Täällähän pitäisi olla jo meille, no itse asiassa yli 1000 euroa. Pinkit tuplana olisi pitänyt jo tulla. Voi. Jumalaisen. No. Eipä siinä midistä. Mut jees. Nyt kuulkaas on semmonen peliliike, että... Mä lähden tonne... kylille. Ja... jossain kohtaa tossa iltapäivällä sitten käyn kyllä pizzan hakemassa. Samassa putkuttelee nimittäin kiekkohammasta siihen tyyliin, että nyt on pizzaa saatava. Ai, kun ois 4 kimppa siellä alhaalla. Tai pötkylä, 4 pötkylä. 3 ei vaan riitä. No. 150. Sitten mä lähden. On sitä muuten nyt vaikka ja mitään virusta ja pöpöä liikenteessä. Sitä on mikään se mykoplasma ja korona ja vaikka ja mitään. Toi ei riitä minnekään. Joo! Nyt tehdään semmonen homma, kuulkaa pas, että minä lähden sinne asioille. Ja... sen jälkeen jossain kohtaa tossa todellakin IP:llä, niin luikautetaan pizzeriaan ja sieltä sitten herkkujen herkkua hakemaan. Niin. Karkanäköjään säästeli anteliasta fyrkkavarastoaan iltaan, niin kuin vähän muutkin pelit. Jatketaanpa todellakin sitten pizzan merkeissä seuraavaksi. Pyöräytin muutaman salaisen tarkistuskierroksen ja sieltähän se karkanttuuni tuli 60 sentin palauksella, mutta eihän siellä ole mitään. Ei mitään. Oi. 38 euroa. Jihaa! Hyi, että siinä olisi pinkkejäkin. Hyi! No, tarkistuskiekat aina kannattaa. Aina muistakaa se. Vaikka ei nyt miljardeja tullut. No. Nytten ei valitettavasti tulekaan pizzavideoa. Unohdin ottaa nimittäin Vifeo Cameron mukaan. Mut. Katsotaan tossa vaikka ensi viikolla sitten jotain pizza tai muuta videoa. Ruokaan liittyvää videoa. Piti laittaa ihan kulkaas arskat silmille. Karka lähetti niin häikäiseviä säteitä koskien illan tuplapinkkejä. Pelionnea kaikille ja mukavaa viikon loppua.